Tässä on tämmönen Eripan Touring Color -erikoismalliston Ocean Drive retrovaunu, mitä me Bestillä tuotiin hyvin rajoitettu erä maahan, ja ajattelin tästä muutaman sanan kertoa sulle. Sisältä tämä vaunu myöskin noudattelee tätä American Diner retrotyyliä, että on niinku viimeisen päälle kaikki nämä kalusteet täällä viimeistelty, ja sohvissa on korkeat selkänojat niin kuin ne kuuluu silloin olla. Kaappeja kun katsotaan, niin täällä on alasaranoidut kaapit, mitkä on niinku vessaovikin on tämmönen retrotyylinen kunno. Tässä on niinku hifistelty oikein viimeisen päälle. Nostokatto, ja tää on hyvin näppärä käyttöinen. Tää nousee ja laskee vaunun molemmissa päissä on kahvat. Ja täältä kahvasta vetämällä saadaan tää niin sanotusti matka-asentoon, ja täältä löytyy sitten salvat. Salvat, millä se sitten lukitaan. Tässäkin vaikka on pieni vaunu, niin tästä löytyy ihan näppärä keittiö, tyylikkäät retrokaapit sekä kaluste pinnaltaan, saranoiltaan. Pieneen keittiöön on laitettu pikkusen lisätilaa aputasolla. Samoin jos ei allasta tarvita, niin siinä on sitten tasopinnan kanssa samassa tasossa tämä altaan peitelevy. Ja kun käännetään se ympäri, niin siitä paljastuu sitten leikkuulauta. Tyyliin sopiva pikku jääkaappi löytyy sieltä kanssa. Jo tässä on yksi näppärä yksityiskohta. Vaunussa on tämä pöytä, joka toimii sekä ulkopöytänä, ja voidaan sitten käyttää samaa pöytää täällä sisällä. Asentaminen käy ihan käden käänteessä. Näin. Tän Eripa-säilytystiloihin pääsee kätevästi myöskin ulkokautta. Täällä on sänkyjen alla muhkeet säilytystilat, ja täältä löytyy myöskin tekniikka. Täällä on akku ja lämmin vesivaraaja. Tää meidän rajoitettu pikku erä, mitä otettiin tätä vaunua Suomeen, niin on varustettu myöskin ajovakauden hallintajärjestelmällä. Alku ATC löytyy tästä. Reilun tonnin painoinen vaunu, mutta jos se lähtee siellä perässä heittelehtiin, niin tekniikka hoitelee sen pysymään tiellä. Jos kesällä on kuuma, niin täältä saadaan lisää tuuletusta. Avataan räppänä, että täällä on silti hyttysverkot. Tätä Eripan Touring Color-mallistoa löytyy tämä sininen Ocean Drive ja sitten semmoinen viimeisen päälle tyylikäs punainen rockabilly-malli. Ja nämä molemmathan juontaa juurensa yli 60 vuoden taakse. Tässäkin vaunussa, vaikka tämä on 2019 vuosimallia, niin tässä on täysinkitty putkirunko ja samalla rakenteella aikanaan tätä Eripan vaunua on ruvettu tekemään. Hyväksi havaittua, ei ole nähty tarpeelliseksi muuttaa.